Michelle ja Matilda tuli tänne itse asiassa jo periaatteessa toisessa päivänä, mutta niinku keskiyöllä. Eilen nähtiin mun työpäivän jälkeen. Oli itse asiassa ihan sikakivaa. Nyt mulla on tänään vapaapäivä. Ne on mennyt jo aikaisemmin rantsuun, koska mä heräsin vasta 12. I come bearing gifts. Kävin ostaa vielä smoothiet ja nyt yritän löytää ne rannalta. Tänään on ihan sairaan kuuma päivä. Ja musta tuntuu, että kun täällä oli hirveästi niitä sateita viime viikolla, nyt täällä on jotenkin tosi tämmönen painostava, hiostava ilma. Mutta valita vähän lisää brunaa. En ole pitkä aikaan käynyt ottaa aurinkoa. Musta tuntuu, että mä oon vaalentunut. Uskomatonta, mutta silti totta. Pääsin myös nyt ton Dive Masterin kakkoskokeen läpi. Olisin oikeasti varmaan päässyt sen jo, tai olisin niin voinut tehdä sen jo aikoja sitten. Mutta nyt on ollut kipeänä, on ollut ihan kunnolla kuumeessa. Niin mulla on nyt tässä olevina on ollut aikaa. Ja tein äsken tän kokeen, kun olin silleen, että fuck this shit, mun on pakko saada tää hoidettua. Niin nyt on ainakin teoriat tehty. Michelle ja Matilda oli myös eilen sukeltamassa. Oli ihan superkivaa, mutta mulla oli siis se edeltävä yö, niin mulla oli kuumetta. Sitten mä olin vaan aamulla, että ei helvetti. Että jos ne ei olisi ollut tulossa, niin en olisi mennyt töihin. Oli yöllä sen verran niinku kauhea olo. Nukuin 2 peiton alla ilman ilmastointia. Kuitenkin Thaimaassa. Niin silleen otin aamulla paljon särkylääkettä naamaan. Mentiin sukeltaa. Oli tosi jees. Etenkin se eka sukellus meni mun mielestä tosi hyvin. Tokalla sukelluksella aivan järkyttävä näkkäri. Ei nähnyt yhtään mitään. Niinku ihan suominäkkäri. Niin se oli vähän silleen Matilda ja Michellen kannalta harmi. Koska muuten se kohde, kun siellä on hyvä näkyvyys, niin mä rakastan sitä kohdetta. Mutta tosiaan nyt täällä on satanut aika paljon, niin se aiheuttaa sitä, että sieltä rannasta niin kun valuu sinne vesistöön, I don't know, kaikkea hiekkaa ja tämmöstä, niin sitten se
myllää sitä ja siellä on huono näkyvyys. Mutta onneksi, koska tytöt on myös käynyt kurssin Suomessa, niin siellä tunnetusti on huonompi näkyvyys kuin täällä. Niin eivät olleet moksiskaan. Mä olin eka ihan stressissä, että he haluaa sieltä saman tien pois, mutta ei haitanut heitä. Niin sitten oltiin siellä joku melkein 50 minuuttia siinä näkkärissä. Se oli mulle hyvää navigointiharjoitusta. Löydettiin aika lähelle venettä takaisin, niin olin itse silleen iloinen myös siitä sukelluksesta, vaikka heidän kannalta se oli silleen aika harmi. Mutta tosiaan sen päivän jälkeen tulin takas huoneeseen ja oon ollut kuumeessa niin kuin siitä lähtien taas. Et huomenna pakko mennä varmaan töihin. Tai siis vielä tää nyt on harkkaa. Ei ole onneksi niin huono olo. Sunnuntaina pitäisi olla välipäivä, koska maanantaina mä lähden Singaporeen. Mulla siis loppuu tää oleskeluaika täällä 90 päivää. Niin pakko käydä pikku visaranilla. Oon Singaporessa niin kuin maanantaista keskiviikkoon, eli ihan tämmönen lyhyt tuntene takaisin. Oon ihan innoissani kyllä Singaporesta. Se on aina kiva ja kaunis. Mutta on siinä mielessä onneksi en ole sen kauempaa, koska se vie rahaa ja sitä minulla ei oikein ole. Kattelin noita paluulentojen hintoja myös Suomeen tässä. Siis herranjumala, ne on kalliita. Mä en tajuu, menee jossain 1000 eurossa melkein. Ellei halua jotain 3 välilaskua, vaihto omalla vastuulla jossain Intiassa ja jossain niin... Ei jumalauta. Toivottavasti mä pääsen täältä Suomeen. Mulla on nyt meikitkin levinnyt. Meillä oli hullu loppuilta. Käytiin Michellen ja Matildan kanssa nopeasti vähän kuvailemassa Rantsussa. Oli kaunis auringonlasku, mutta sit out of nowhere, kun aurinko laski, alkoi hullu kaatosade. Mitä tää nyt on ollut siis joka ilta. Mut kastuttiin ihan läpimäriksi. Niin oli aika tämmönen intensiivinen loppu tähän. Harmittaa tosi paljon, että he lähtivät. Mulla oli tosi kivaa. He oli täällä vaan reilu viikon, niin oli silleen aika lyhyt aika. Mä olin vielä vähän kipeänä tässä lopussa, niin ei kauheasti saatu silleen viettää aikaa yhdessä. Mutta oli tosi kivaa, kun he kävi sukeltamassa meidän kanssa ja näin, niin oli tosi ihana, että olitte.